Morjesta vaan. Tässä ei ole hirveästi tullut vilmiä tehtyä nyt reilun kuukauteen. Yhden pätkähän minä sen laitoin silloin viime kuun puolessa väliin. Väliin mitä löytyi tuolta tietokoneelta. Ja hengissä ollaan edelleenkin. Nyt on niinkö tämä viikko oltu jo työhommissa, mutta ihan puhtaasti hallihommilla. Joten nyt tuntuu ouvolta puhua kameralle, kun ei ole pitänyt matkassa koko laitosta. Niin hallihommissa oltu tämä viikko. Pikkusen noita rästihommia tehtiin ja fiksailtu ja laadeltu kamppeita, että pärjää talven yli. Ja jospa sitä ensi viikolla pääsis tien päälle jo. Kelit on vaan semmoset, että ei oikein meinaa päästä minnekään. Nytkin päivällä monen otteeseen satoa vettä ja koko viikon se on oikeastaan 3-4 viikkoa jo satanut melkein. Että kesälomaakin oli niin. No en ala nyt pitää tuolla ajassa sitten hyvätellä enemmän kesälomaa, vaan silloin heinäkuun eka viikko, niin se oli oikeastaan ainut semmonen, millä oli kunnon kelit. Käytiin tuolla välipojan kanssa etelässä käytiin vähän autolla ajelemassa ja Tallinnassa käytiin muutama yö olemassa sinne kiertelemässä paikkoja siellä. Ja sitten ne käytiin ne alahärmä driftingin kisat kahtomassa ja no se pääsi oikeastaan se driftingin viikonloppu alahärmässä, se lauantai oli ainut milloin voipi sanoa, että no ei tämän nyt näkyy, mutta tuli rusketusrajat, että kaula aukasta mitään paistoja käsivarsia. Niin, muutenpa se on kyllä satanut. Ei se koko ajan ei lämmintäkään, mutta vaan tämä sai jatkuu ja täällä tuntuu olevan vissiin vähän pehmeänä tieteistä. On sitä jonkun verran tienvarastoja, on puuta ja mutta ei hirmu painetta oo tosiaan nytten. Saappaat nähdä ensi viikolla sitten, miten kääpi. Tuossa hoksin, kun minä oli kamerani hollilla, niin vintille tulin reenikämpälle. Jos kokeilis paakutella vähän kalavoja tuossa. Ei ole tätäkään tullut harjoiteltua 1,5 vahtaa kohta 2 kuukautta olla, kun taisi olla ennen juhannusta, kun soitteli. Vähän ottaa Mariestad. Tuossa kävi mua jätkä kahtomassa kelekkaa äskettäin. Jos sen myös pois. Ei se vielä sanonut juuta eikä jaata, mutta. Saa nähdä, jos sen saisi kaupattua. Se hävittäisi tuo dieselirotiskon pois. Pois ja sitten saisi tuon kelekan myytyä, niin laittaisi kahtelisi jonkun bensaturpon. Bensaturbo semmoisen ihan kunnon niinkö, miten se nyt sanoo, missä on lähtöjä. Polttelis vähän Subarulla, että on mennäkö arvokkaita on tuossa, on muutaman päivän on katsellut.
Subaruja netistä tuolta Blokketista, mitä noita muita on, noita linkkejä. Niin. Ei ole mitään oikein kokemusta, eikä kyllä tutulle ja kaverilla ole ollut. Ollut koskaan Subaru on netiä, mutta eikö se ole aika luotettava kammekka, että se vissiin on. Olisi mukava semmoinen 300-400 heppanen nelikko. Nelikko, niin saisi nuo partikkelivilterivehkeet hävitetty. Ne on yksi ja helvetti. Kesälomalla en nyt sillä ekaan viikolla lähdin ajamaan Ouluun. No öljyjä vaiho sitten tuolla kaverin tallissa. Tuolla Haakiputtaalle. Ja. No siinä sitten käynnisteltiin auttaa sen öljyvaihon jälkeen. Se on entinen autoasentaja ja on se kaveri. Minä että kun laturi kitisee niin voimakkaasti kylmänä ja no niinhän se kävi siinä, kun tarttasi. Tai kylmänä, mutta heti starttauksen jälkeen tyhjä käynnillä, niin semmoinen vikinä kuului. Ja minä ajattelin, no se on laturissa se vika. Kaveri seisoi siinä kone tuossa keulan eessä ja konepeltili auki, niin se, että tuuppa katsot tänne, että ei se laturista varmaan tuu se kitin. Että taattaa olla ohjari rulla siinä. Tai kiristäjä rulla, mikä on. Kiertää laturin ja menee näin ja sitten on toinen rulla siinä ulkopuolella. Melkein 45 astetta oli kierrossa tuo kiristäjän rulla. No sain sitten silloin, se oli maanantai, kun minä menin sinne. Ja. Ei muuta kuin soittelin, se on vahtaa loppuun 4 kello. Melkein puolta 4 oli kello silloin. Soittelin, niin sitten ei ole mikään maksettu yhteistyö, mutta voin suositella Oulussa, niin autohuolto Lohilahti löytyy Ruskosta sieltä. Mikä se on, onko se Hiltusen kaare vai mikä se on se osoite siinä Ruskossa. Niin. Löytyy tietotaitoa ja varmasti joustavuutta, oli kyllä niin ammattitaitoisen kuulosta. Väkkiä kun soitin sinne, niin se sanoi, että tuo vain tänne. Että kun se, että kun minä sille sanoin, että oltiin kesälomareissulle lähössä, niin se sanoi, että ei ihan pysty luppaamaan, että saapiko niin tiistaille seuraavalle päivälle kuntoon sen auton. Tai kerkeävätkö laittaa sen auton. No sitten se oltiin jo keskiviikkona, sitten iltapäivähän se oli, niin Tallinnassa oltiin syömässä ja soittivat sieltä, että auto on valmis. Te tuu hakemaan, kun tuut lomalta. Ja oli kyllä asiantuntevaa palvelua siinä firmassa. Harvo on tuommoista asiakaspalvelua, missä autoverstossa itse kohannut. Saattaa niitä muuallakin olla. Omalla kohdalla kävi näin. Ja hinta-arviokin niin piti paikkaansa, mitä puhelimessa jo sovittiin silloin, kun minä soitin sieltä kaverin pihalta, että tämmöinen homma on tässä autossa. Niin hinta-arvio piti paikkaansa. No sen verran se nousi, kun minä sitten tiskillä, kun avaimia jätin, niin minä sanoin sitten, että vaihtaa se. Ei vaihtaa, kun katsoi tuo laturin vapaa kytki, että jos se on se sökö, niin vaihtaa sen. No sehän se oli sökö ja se on varmaan se suuri syy on niin siihen kiristinrullan hajoamiseen. Niin. Se sanoo, että se jonkun kympin saattaa ehkä 100 nousta se hinta-arvio siinä eurossa. Minä että no sehän on vaihdettava, jos se rikki on, mutta ei se auta. Sen verran se, että sen puoleen piti hinta-arvio niin paikkaa sitten. Voin kyllä suositella. Eipä tässä en minä tiedä, tuli vaan tarve yhtäkkiä alkaa höpöttelemään. Ollut sen kummemmin niinkä mitään.
sen kummemmin mitään tässä. Jos päästä ensi viikolla alakassa sitten puuajon videoa tulla. Niin pääsis tämän YouTuben kanssa vähän tuota. Niin sanotusti arkeen. Tuossa on tällä viikolla, niin en ole edes vilimannut oikeastaan mitään pätkää. Pitää laittaa jo nyt puuajovilimmin, tai sitten puuajovilimmin, niin pätkiä laito siihen, tai kahteen kärryyn laito siihen meidän vanhimpaan kärryyn ja tuohon, mikä minun perässä on se kärry, siihen laito se optilinkkijärjestelmä. Niin. No ei siinä nyt oikeastaan ole sen kummempaa, mutta näkee minkälainen boksi se on ja muuta. Optilinkit laitan kahteen kärryyn vejiin kaapelit EPS:lle ja yhden kouran puslitin ja sitten tuli käytetty nosturi tuota, nyt ei joskus muutama kolossa, onko kuukautta aikaa. Se laitettiin telineeseen kiinni ja mitähän siinä on kaiken näköistä ollut semmoista. Pientä kipparantihommaa, kiristelyä ja viksailua, pärjää tuota talaveen asti. Niin, ja se muuten se, silloin kun siinä, oliko se viimeisinköhän se oli se video, en muista miten ne oli sillä, mutta on kuitenkin niin, kun se levisi se kaani ja silloin, niin paineasetelma oli sökö siinä ja kytkinlevy oli mennyt sitten, totta se on vähän niin kuin kantanut koko ajan tai jonkun aikaa sitten. On paineasetelma, että siihen ei tarvinnut mitään sähköisiä kytkinsilintereitä alkaa laittamatta, se meni ihan paineasetelma ja levyn vaihtamiselle. Semmonen oli sen kohtalo. Mitähän sitä muut? En minä tiedä. Minä laitan tämmöisenä tämän. Katsotaanpa ensi viikolla sitten. Puuajohommista, toivottavasti.